niin, terve vaan. Mä oon tämmöstä Land Cruiseria tässä vähän aikaa säädellyt. Naapuri menee ohi. Ja. Tää nyt on tämmönen monsteri, minkä no toveri rakentanut. Ja tää on sisältä tehty ihan tonne maastonmöyriseen möyrimiseen käyttöön. Ja tää tosiaan oli aika huonolla säädellä. Se ei lähtenyt oikein käyntiin. Eikä oikein vastannut kaasuun kunnolla. Ja siinä oli vähän semmoista pientä ongelmaa tän kanssa, että kierroslukumittari ei toiminut. Ja eli muutenkin tuo kannemissi oli säädetty sen verran pieleen, että siellä oli varmaan 300% liikaa polttoainetta kylmäkäynnistyspuolella, ja ei se oikein tykännyt lähteä kylmänä käyntiin. Ja semmoista kaikkea muuta, että se oli tosiaan tuolla laajakaista lambda-mahdollisuus tuossa boksissa, mutta ei sitä ollut jostain syystä otettu mitään lambdaa käyttöön sinne. Et sinne oli kyllä seosmittari laitettu, mutta ei ollut takaisin kytkentää tonne kanemsiin. Ja se vähän hankaloittaa säätämistä, kun ei boksi näe yhtään, että missä seoksissa mennään. Ja nyt siellä on tosiaan AM-laajakaista lambda tuolla, ja se pysyy aika kivasti nytten alueella, että polttoainekartat on saatu hierottua kohdalleen. Ja polttoainekartta näyttää vaan tuolta. Vähän se paistaa tuonne, mutta ei kai se mitään haittaa. Sitten meillä on sytkekartta on nyt tuon näköinen. Siinä on live-toiminto, että näkee suoraan, että missä se menee, ja se seuraa tuota karttaa, niin pystyy helposti säätämään, että jos se jollain alueella ei oikein käy kunnolla, niin sen kun vaan muutetaan sieltä ja semmoista. Tämmönen Land Cruiseri. Vähän erilainen soundi tässä on kuin normaalisti, mutta ei siinä sen ihmeempiä. Me jatketaan taas päivänjatkoja.